Kaikille, minä olen Varvara ja tykkään pelata Avatar Worldia. Tänään minä näytän uuden jutun Avatar Worldissa, mikä tuli just tänään. Tämä on niinku päivitys. Ja tämä on sellainen, missä saa tehdä niinku uusia sellaisia hienoja hiuksia. Tällainen paikka. Tässä on tällainen tyyppi. Tässä on paljon tällaisia värejä. Joo, en tiedä mitä. Tässä on tällainen joku tyyppä. Ja tässä joku katsoo puhelinta. Mutta joo, minulla on tässä 3 sellaista hahmoa, joille mä teen nytten sellaiset hiukset. Tässä ne on. Joo, minä olen jo koittanut tehdä sellaisia hiuksia, mutta tässä videossa näytän ne kaikki. Nämä ovat niinku, minulla on suosikit sellaiset hiukset, mutta nämä, mitkä näillä on, ei ole mun suosikkia. Tässä on tällaisia juttuja. Tästä ekasta saa tällaiset hiukset. Esimerkiksi tällaiset. Sitten tästä toisesta saa tällaiset. Näytän nyt yhdet kaikista. Ja tästä tällaiset. Nämä ovat niinku mun lempparit näistä kaikista. Koska nämä on niinku ihanaa. Joo. Sitten tästä näytän tämän. Ja tästä tämän. Ja sitten tästä tämän. Okei. Valmista. Sitten näytän tästä tämän. Tästä tämän. En ole vissiin näyttänyt. Ja tästä tämän. Katsokaa kuinka hienoja hiuksia. Niinku, minä rakastan näitä. Haluan tehdä vielä jotain hahmoja näiden kanssa. Tästä saa tällaisia hienoja koristeita. Tällaisia kukkia. Tällaisia. Laitetaan ne paikoilleen. Apua, miten tän saa siitä. No niin. Ja tästä voi värjätä ne hiukset. Tälleen. Ja tää väri on niinku aika nätti. Mutta niinku mä värjään 2 värillä. Miten se on mahdollista? Okei, tällaiset. Sitten on tällaiset. Aika hienot. Ja sitten tällaiset. Normaalit. Tässä on sellaiset normihiukset. Joo, tässä on tällaisia juttuja. Mutta en pidä niistä. En mä halua edes laittaa niitä. Mutta joo, tässä on tällaisia. Vielä rumempaa. Mutta ihan sama. Joo, mutta tämä päivitys on niinku tosi kiva ja tosi niinku sellainen jep. Laitetaan nyt näille vielä jotkut paremmat hiukset. Joo, katsokaa kuinka hienot nämä hiukset ovat. Niinku, Niinku niin hienoja. Okei, tässä minä näytin ne kaikki hiukset. Ja tässä varmaan lopetetaan. Eli hei hei!